EV-Miikan sähköautouutista, terve. Tällä videolla käydään läpi 4 volkkaria, joita ei löydy Suomen hinnastosta. Yksi niistä on yli 5 metristä ja 6-paikkaista jättiluokkaa. Toinen on Eurooppaan paljon sopivan kokoinen sähkösuvi. Kolmas on lataushybridi, jonka Kiinan hinta alkaa alle 20 000 eurosta ja 4. lataa parhaimmillaan 315 kilowatin teholla. Nämä kaikki on kehitetty Kiinassa ja Volkkari selvittää nyt, voisiko tällaisia autoja tuoda Eurooppaan ja jopa valmistaa niitä täällä. Mutta mitkä näistä on oikeita ehdokkaita ja mitkä vaan kiinnostavia mahdollisuuksia? Mutta ennen kuin hypätään videon pariin, niin sananen sponsoreilta. Nordic Plug on kotimainen sähköautoiluverkkokauppa, josta löydät latausasemat, latauskaapelit ja muut tarvittavat tarvikkeet. Koodilla EV-Miika saat 5% alennusta kaikesta. Autotalli.comin sähköautovertailussa voit vertailla uusia ja käytettyjä sähköautoja sekä tarkistaa arviot niiden todellisesta toimintamatkassa eri keleillä. Sopivan auton löydettyäsi pääset suoraan katsomaan myynnissä olevia autoja. Tutustu osoitteessa autotalli.com. Näin. Hypätään kiinalaisten Eurooppaan mahdollisesti tulevien autojen pariin. Eli Handelsblattin mukaan Volkkari on käynnistänyt sisäisen selvityksen Kiinassa kehitettyjen malliensa tuomisesta Eurooppaan. Vaihtoehtoina on valmiiden autojen tuonti ja myöhempi valmistus Euroopassa. Mahdollisena tehtaana on mainittu Zwickau Saksassa. Nimeltä mainittu testitapaus on ID ERA 9X. Lisäksi Volkswagen tutkii vielä julkistamatonta kiinalaiselle CSP-pohjarakenteelle tehtävää katumaasturia. Muut kohta nähtävät autot on perusteltuja ehdokkaita, eikä vielä vahvistettuja Euroopan malleja. Tämä ID ERA 9X on joukon vakavin ehdokas, koska juuri sen mahdollista Euroopan tuontia Volkkarin kerrotaan selvittävän. Kyseessä on yli 5,2 metriä pitkä ja 6-paikkainen katumaasturi, eli se on siis Touaregiakin isompi malli. Voimalinja on Euroopan Volkkarille uusi. Pyöriä liikuttaa sähkömoottorit ja 1,5-litrainen bensamoottori toimii generaattorina. Teho on parhaimmillaan 380 kW eli noin 510 hevosvoimaa. Kiinan CLTC-mittauksessa auto kulkee sähköllä enintään 406 kilometriä ja generaattorin kanssa yhteensä yli 1600 kilometriä. Nämä luvut on sen Kiinan mittaustavan kaltaisia, eli vähän optimistisia verrattuna tähän meillä käytettyyn VLTP:hen. Autossa on 800 voltin sähköjärjestelmä, ilmajousitus, taka-akseliohjaus eli nelipyöräohjaus, LIDAR ja Momenta-yhtiön avustinjärjestelmä. Tekniikka aika kiinnostavaa, koko rajaa sitten ostajakuntaa. Siksi 9X voi olla tämmöinen hyvä testi tänne Eurooppaan, vaikka siitä tuskin tulee mitään suurten massojen kansanautoa täällä. ID ERA 5X on sitten mun mielestä Euroopan kannalta näistä kiinnostavin malli. Se on 4,56 metriä pitkä täyssähköinen katumaasturi, eli koko osuu suoraan siihen luokkaan, jossa eurooppalaiset perheautot ja esimerkiksi Volkkarin omat ID4 kaltaiset mallit kilpailee. Takana on Kiinassa kehitetty CMP-pohjarakenne ja Xpengin kanssa tehty CEA-sähköautoarkkitehtuuri. Autossa on 155 kW moottori, CATL:n LFP-akku, LIDAR ja kaupunkiajossa toimivaksi tarkoitettu L2-tason avustinjärjestelmä. Akun kokoa ja toimintamatkaa ei ole vielä kerrottu, eli siksi suorituskyvystä ei kannata tehdä mitään liian pitkiä johtopäätöksiä. Tämän 5X:n kiinnostavuus tulee koosta, oletettavasti alemmista valmistuskustannuksista ja uudesta elektroniikasta. Jos Volkkari haluaa Kiinan strategiastaan Euroopan oikein volyymimallin, tämän tyyppinen auto on 9X loogisempi vaihtoehto. ID ERA 5S on toinen Eurooppaan kokonsa puolesta sitten sopiva auto, mutta tämä ei ole täyssähköinen. Se on hieman Euroopan Passattia lyhyempi lataushybridi. Tämä voimalinja yhdistää 1,5-litraisen bensamoottorin ja 130 kW sähkömoottorin ja 19 kWh LFP-akun. Valmistaja ilmoittaa sähköiseksi toimintamatkaksi 160 kilsaa CLTC-mittauksessa ja eurooppalainen VLTP olisi tietenkin sitten vähän pienempi. Kiinnostavin numero on tietysti hinta. Ennakkomyynti Kiinassa kampanjalla alkoi noin 17 000 dollasta eli noin 15 000 eurosta. Tämä ei tietenkään olisi Euroopan hinta, mutta tämä kertoo kuitenkin, että miten edulliseksi Volkkari on saanut Kiinan uuden tuotantokoneiston.
5S voisi olla Volkkarille taktisesti kiinnostava malli, koska kiinalaiset lataushybridit on kasvaneet Euroopassa, koska oletettavasti ainakin siitä syystä, että niihin ei sovelleta samoja lisätulleja kuin Kiinassa valmistettuihin täyssähköautoihin. ID Unyx 8 näyttää ehkä parhaiten sitten, mitä Volkkari hakee XPeng-yhteistyöstä. Tämä on 5-metrinen sähköauto, sähkö SUV, jossa on 800 voltin järjestelmä, 82 tai 95 kilowattitunnin LFP-akku ja enintään 315 kilowattia pikalataustehoa. Tehokkaan versio tuottaa 370 kilowattia ja kiihtyy 0-100 4,9 sekunnissa. Kiinassa tämän auton hinnat asettuu suoralla valuuttamuunnoksella noin 28 ja 36 tonnin väliin. Euroopan hinta olisi tietenkin tullien, veroja ja varusteiden vuoksi aivan toinen, mutta tekniikan ja hinnan suhde kertoo tästä kilpailupaineesta. Saman perheen ID Unyx 09 on yli 5-metrinen fastback-luokkaa. Tämäkin kehitettiin XPengin kanssa ja 24 kuukaudessa. Volkkari ei ole vielä kertonut kaikkia akku- ja toimintamatkatietoja, mutta tehokkaammassa versiossa on 370 kilowattia tehoa. En tiedä, onko P7 kanssa sukua, koska kokonsa puolesta on hyvin pitkälti sama kokoluokkaa kuin XPengin P7 Plussa. Nämä autot on 5x kalliimman ja suuremman luokan tuotteita. Niiden tärkein merkitys Euroopalle voi olla yksittäistä mallia suurempi. 800 voltin lataus, ohjelmisto ja 2 vuoden kehitystahti voi siirtyä myöhempiin eurooppalaisiin volkkareihin. Täällä on listalla vielä 3 muutakin tapausta. ID Aura T6 on tuommoinen 4,8 metrinen sähkösuvi. Siinä on 170 kilowatin moottori, lidari ja Volkkarin sekä Horizon Roboticsin yhteisyrityksen avustinjärjestelmä. Euroopassa Volkkarilla on jo monta samankokoista sähkösuvia, joten tämän mallin tarve voi olla vaikeampi perustella. Sitten on Jetta M6, se on myöskin tuommoinen 4,8 metrinen edullisen luokan sähköporrasperä, sähkösedan. Jetta on Kiinassa oma halpamerkkinsä. Euroopassa sama tila on jo Skodan, Seatin ja Cupran ympäröimä, joten tämän Jetta-brändin tuominen tänne vaikuttaa ehkä vähän epätodennäköiseltä. Sitten on vielä julkaisematon CSP-katumaasturi. Se on 9X:n lisäksi ainoa Handelsblattin, sen saksalaisen lehden, nimeämä todellinen vaihtoehto. Jos tämä hanke etenee, auton mahdollinen Euroopan aikataulu olisi aikaisintaan ensi vuoden lopulla. No niin, nyt kun autot on nähty, niin on helpompi ymmärtää, miksi nämä syntyy Kiinassa. Volkkari jäi paikallisista merkeistä jälkeen erityisesti kehitysnopeudessa ja ohjelmistoissa ja kuljettajaa avustavissa järjestelmissä, eli näissä ajoavustimissa. Volkkari rakensi Kiinaan paikallisen kehitysorganisaation ja lähti yhteistyöhön XPengin ja SAICin ja muiden paikallisten teknologiayhtiöiden kanssa. Kuulin myös sellaista huhua, että se XPengin demoama VLA 2.0-järjestelmä saattaa tulla myös volkkareihin, mutta tästä ei ole mitään virallista tietoa, ihan kuulin vaan huhuja, kun näin sitä tuolla XPeng-reissulla viime kuussa. Volkkari tietenkin tavoittelee kehitysajan lyhentämistä jopa 30%, ja CMP-pohjarakenteen kustannustavoite on ollut noin 40% eurooppalaista MEBiä alempi. CEA-arkkitehtuuri voi vähentää auton ohjainlaitteiden määrää jopa 30%. Eli kyse ei ole tässä pelkästään siitä, että Kiinassa on halvempi työvoima tai kiinalaiset tehtaat sitä ja tätä. Volkkari hakee sieltä nopeampaa tuotekehitystä, uudempaa elektroniikkaa ja valmiita paikallisia teknologioita. No miksi Eurooppaan? Miksi näitä pitäisi tuoda Eurooppaan? No ensimmäinen syy on tietenkin kilpailu. BYDn ja XPengin ja muiden kiinalaisten merkkien autot tulee Eurooppaan joka tapauksessa. Volkkari voi joko kilpailla niitä vastaan hitaammalla eurooppalaisella kehitysmallilla tai hyödyntää itse samaa kiinalaista ekosysteemiä kuin nämä kilpailijat. Toinen syy on tietysti sitten kustannus. Jos Kiinassa kehitetty auto on selvästi nykyistä halvempi valmistaa, Volkkari saa enemmän pelivaraa hinnoitteluun. Ja kolmas syy on Euroopan tehtaiden käyttöaste. Zwickaun kaltaisilla tehtailla on vapaata kapasiteettia.
Kiinassa kehitetyn auton valmistaminen Saksassa voisi täyttää tehtaita ja samalla välttää valmiin auton Kiinan tuonnin tullit. Eurooppalaisille ostajille mahdollinen hyöty olisi konkreettinen. Uudempi lataus- ja ohjelmistotekniikka voisi tulla myyntiin nopeammin. Halpa hinta ei silti automaattisesti siirry tietenkään Kiinasta Eurooppaan, niin kuin on kiinalaistenkin autojen kohdalla nähty. Näin. No mikä hidastaa tätä suunnitelmaa? Autoja ei voi vaan kääntää saksaksi ja nostaa niitä Kiinassa laivaan. Kiinan karttoihin ja liikenteeseen tehdyt ajoavustinjärjestelmät pitää sovittaa Eurooppaan. Ohjelmistojen on täytettävä eurooppalaiset tietosuoja- ja kyberturvavaatimukset. Autojen pitää läpäistä tyyppihyväksyntä ja alusta, materiaalit sekä kylmän sään toiminta voi vaatia muutoksia täkäläisiinsä. Kiinassa valmistettuihin täyssähköihin kohdistuvat lisäksi EUn lisätullit. Paikallinen tuotanto ratkaisisi tullikysymyksen, mutta vaatisi tuotannon ja toimitusketjun rakentamista tänne Eurooppaan. Juuri nämä muutokset voi syödä osan siitä Kiinan kehityksen nopeus- ja kustannusedusta. No mun tämänhetkinen arvio on tämä. ID-ERA 9X on todennäköisin ensimmäinen testi, koska sen Eurooppa-mahdollisuutta selvitetään jo nimellä. Suuren kokonsa vuoksi siitä tuskin tulee mitään kansanautoa tai myyntimenestystä tavallisen Volkkarin tapaan. Euroopan kannalta kiinnostavin pitkän aikavälin auto on ID-ERA 5X. Se on oikein kokoinen täyssähköinen ja perustuu juuri siihen halvempaan ja nopeampaan tekniikkaan, jota Volkkari haluaa Kiinasta hyödyntää. ID-ERA 5S on kiinnostava jokerikortti, koska edulliset kiinalaiset lataushybridit on jo löytäneet ostajia Euroopassa. Kaikkein olennaisin asia tässä on silti tämä. Volkkari ei enää kato Kiinaan myyntimarkkinana tai halpana tuotantopaikkana. Volkkari katsoo sinne mallina siitä, miten seuraavan sukupolven autot pitäisi kehittää. Ostasitko sä Kiinassa kehitetyn Volkkarin, jos se olisi teknisesti nykyistä Volkkaria parempi ja halvempi? Siellä käydään jokaisessa Kiinan videossa keskustelua tästä, että en ostaisi ikinä tai ei ole mitään väliä. Tai en muista, onko joku vielä sanonut, että hän jopa preferoi kiinalaista autoa, mutta tällainen tilanne. Sieltä lähtee tälle videolle. Kiva, kun katselit videon loppuun asti. Me nähdään jälleen seuraavalla videolla. Moikka!